ja ostettiin Rebel Whopperi 0% beef, 100% Whopper pekonilla, lisäpekonilla. Tosiaan siellä on, jos katsot tarkkaan, paska pihvi ja pekonia siinä välissä. Tähän on salaatit tosta pikkupoikki. Aivan tuppu kun ruoalle. Tää teesi. What's the taste? Paska pekonivivahduksella. Aika nättiä sitten. Overall oli ihan ok. Hamburgerina maksoi 2€ plus 50 senttiä. Pekonista lisää ihan vörtti. Suosittelen. Kannattaa.